Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja meillä on ihan jättimäisiä uutisia! Yeah. Eli me näytellään elokuvassa nimeltä Perhereissu. Ja yeah. Jotkut varmaan jo tietää tämän jutun, mutta siis meiltä oli tarkoitus tulla toi leffa ulos siis 2 vuotta sitten, eli 2020. Ja siitä tehtiin tosi paljon lehtijuttuja. Niin. Ja. Eli siis me näyteltiin tässä leffassa 2019, joka oli 3 vuotta sitten. Ja oli siis ihan superkiva ja me tykättiin tosi niin paljon. Oli ja on hauskaa katsoa sitten, kun me ollaan pieniä. Niin, mutta sitten tuli korona, niin sitten kaikki niinku leffateatterit sulkeutui. Kyllä sitten niinku piti odottaa aika kauan, että se vihdoinkin tulee. Mutta nytten vihdoinkin se tulee nyt syksyllä ja ihan mahtavaa. Tällä odottaa. Kyllä, se on ihan nähdä meidät sitten pienenä. Me ollaan tässä niin, siis tosi pieni, se oli 3 vuotta. Mä olin 8. Ja sä olit 11. Mutta nyt me näytetään vähän behind the scenes -matskuja siitä. Nauttikaa! Yleisin kysymys oli, että milloin tämä leffa tulee ulos, niin se tulee elokuvateattereihin 23. syyskuuta. Jee! Yeah. Mulla on jotenkin silleen niinku paljon nyt silleen, ei yhtäkkiä mene ääni kuin Elpula oli mun ikäisenä. Joo. Et Sofilla on paljon niinku matalampia ääni kuin mulla oli ihan Sofi-ikäisenä. Me näytetään tämän videon lopussa sen elokuvan traileri, mutta sitä ennen vastaan muutamaan kysymykseen, koska me kysyttiin teiltä Instassa, että mitä te haluatte tietää tästä elokuvasta, joten nyt tulee pieni kuvataan. Jee! Ja toisiksi kysytyin kysymys on, että ollaanko me pääosissa? Niin, me ollaan lapsipääosassa. Kyllä. Ja tosi kysytty kysymys on kanssa, että mistä tämä elokuva kertoo. Niin. Ja nyt lyhyesti, niin se kertoo semmoisesta perheestä, jotka on lähtemässä perhereissulle, mutta sitten siinä tapahtuukin kaikenlaista jännää matkan varrella. Ja te näette sen trailerin tämän videon lopussa. Muistakaa katsoa loppuun asti, se on itse asiassa tosi kiva traileri. Ja me näytään ihan supernuorilta. Ja yksi tosi kysytty kysymys oli myös, että mikä tämän leffon ikäraja on? Tai minkä ikäisille tämä on suunnattu? Niin tämä on kyllä ihan koko perheelle, yeah. Että koko perhe voi yhdessä katsoa. Tämä on ihan superkiva leffa, mä suosittelen kaiken ikäisille. Kyllä. Seuraava kysymys on, että millaista oli näytellä elokuvassa? Ja se oli siis tosi kivaa, mutta oli siis ihan tosi paljon odottelua. Että enemmän niin odottelua kuin mä olisin odottanut. Että jep. Mutta oli siis kiva ja oli siis tosi kiva just saada tollanen kiva kokemus. Jep, todellakin, koska mä oon näyttelijäksi sanoin, niin se oli ihanaa, että nyt sai niinku kokea sitä, että millaista se on. Jep. Ja jos te haluatte vastata vähän tarkemmin, niin voidaan tehdä vaikka ihan erikseen video siitä, millaista oli näytellä elokuvassa ja vaikka jotain hauskoja tarinoita. Miten me päästiin näyttelemään tässä elokuvassa? Ja se meidän siis koira tekee tuolla taustalla jotain tosi hauskaa. Ja se vastaus on, että se tuolla se elokuvan ohjaaja Janne, niin se kuvasi yhtä Siiri Rantasen haastattelua. Ja se oli ihan superkivaa. Ja sitten se pyysi meitä, että niin voidaanko me olla siinä leffassa. Jep, sitten se pyysi meitä siihen elokuvaan ja silleen päästiin siihen. Jep. Ja seuraava kysymys on, että mitkä on meidän hahmojen nimet tässä? Eli mä oon siinä Marja. Ja mä oon Aste. Ja me ollaankin sitten sieltä ohjaajalta, että mistä nimet tuli. Ja se sanoi, että ei niillä ole mitään tarkoitusta, että se vaan keksi ne nimet tästä. Että jep. Joo, mutta ne on kivat nimet. Niin on. Tässä oli nyt kaikki noi kysymykset ja nyt että näytetään trailerin. Jee, ihan mahtavaa. Ja tää tulee siis syyskuussa 23. päivä. Jee. Kamat kasaan ja menoksi. Jee! Etkö sä mitään oppinut mun virheistä? Totta kai ne yrittää saada mut palaamaan yhteen. Marja, mene tuolta, mä menen täältä. Mikään ei voi pilata tätä. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon ja peukuttakaa tämä video, jos tykkäsitte, tilatkaa meidän kanava, jos ette vielä tilannut ja kertokaa teidän kaikille kavereille ja seuratkaa meitä Instassa ja myös mua TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Mua.
Mikä sitä elämättää? Ei mikään, me ollaan vaan niin iloisia, tosi iloisia. No niin, nyt riittää jo.